Jos katsot maailmaa vain koronalinssin läpi, jotain tärkeää juuri tästä hetkestä voi jäädä huomioimatta. Ahdistuneena ajattelumme mustavalkoistuu ja kykymme arvioida tietoa monipuolisesti heikkenee. Tämä tapahtuu väistämättä ja tahtomattamme silloin, kun mieli tulkitsee meidän olevan vaarassa. Se ei välitä siitä, onko uhka todellinen, kuviteltu tai edes mahdollinen. Tapahtuuko se nyt, joskus tulevaisuudessa, vai sijoittuuko mahdollinen vaara menneeseen aikaan? Kannattaa siis välillä tietoisesti pyrkiä tarkastelemaan tilannettaan eri näkökulmista. Kukaan ei tiedä, mitä tulevaisuudessa tapahtuu, mutta voit vapaasti kuvitella eteesi vaikkapa 5 vuotta vanhemman, kokeneemman ja viisaamman minäsi. Erityisesti jos mielesi pelottelee helposti tulevaisuuden uhkakuvilla, otakin tällä kertaa tietoisesti toisenlainen, myötätuntoinen ja toiveikas näkökulma. Millaista elämää tämä vanhempi minäsi elää? Miten siinä näkyvät sinulle tärkeät asiat? Kokeile tarkastella nykyistä tilannettasi tuon kokeneemman minäsi silmin. Mitä ohjeita hän antaisi sinulle tähän hetkeen? Mitä hän on oppinut? Ja mihin hän toivoisi sinun nyt keskittyvän? Tunteeko hän myötätuntoa tätä nuorempaa minäsi kohtaan? Entä ymmärrystä tai halua lohduttaa? Halutessasi voit kirjoittaa nämä ajatukset kirjeeksi, ikään kuin kirjeenä tulevaisuudesta. Kun olet valmis, laita kirje sivuun muutamaksi päiväksi ja sopivana hetkenä ota se esille ja lue, mitä kirjoitit. Palauta mieleesi, mitä se toi pintaan ja näkyväksi, kun tarkastelit tämän hetken tilannettasi toisesta näkökulmasta, 5 vuoden päästä.